siis on tämmönen hyvä hiilikuiturunkuinen maantiepyörä, mutta tämä maantiepyörä tämä on Hupe Attain GTC SL. Ostin tän käytettynä tuossa 2018. Nämä on itse asiassa tubelle setuppina tässä, eli täällä ei ole sisärenkaita ollenkaan, vaan siellä on semmoinen paikkausneste. Tässä nyt mitä ehkä seuraavaksi vielä pitäisi päivittää, niin varmaan pitäisi ostaa uusi pyörä. Mutta tämmönen kiva peli. Toi on vaikea kysymys. Monta juttua. Varmaan vauhti ja nopeus ja ehkä semmonen vapaus. No viikonloppuna varmaan polin 500 kilsaa maantiepyörällä. Sitten käytettiin huollossa perjantaina pyöriä, niin niistä tuli varmaan vaimon pyörällä 20 ja omalla toisella pyörällä 20 kilsaa. Ja sitten lapset vei hoitoon peräkärryssä, niin tähän sitä tulisi. Se on varmaan se joku 100 kilsaa päivää, 1200 suurin piirtein.